Saaks mä mainottua tätä? Hei, sopiiko semmonen, että... Hui saamari, mä tipuin laavaan! Voi siin pimpulat. Mulla ei oo enää... Ei mulla oo enää niitä. Mulla ei... Tehä silleen, kato. Ota tuottaankaan mä snopee täältä. Mä kuolen. Et kuole! Helttiä. Puolitoista. Yks. Puol... Dai. Hyppäs! Se oli semmoinen, että se pidä siihen sun vieressä, et mennyt siihen. Oi! Mua tapetaan! Tossa mun vieressä on skele. Go to hell. Mitä ihmettä? Joo, mä menin vähän väärään serveriin.